miten kauan syrjäisellä planeetallaan Valorialla pakotetaan Questar ja hänen kansansa sotaan. Heidän voimakristallinsa on repinyt aukon aikaan ja lähettää heidät takaisin esihistorialliselle aikakaudelle. He eivät tiedä, että Kruulos hirmuisen joukkoineen suunnittelee varastavansa voimakristalliin. Tulkaa mukaan seikkailemaan esihistorialliseen aikaan. Sinne meidät kiidättää Dino Riders, Dino Ratsastajat jaksossa Kruulos. Tuota minä arvelinkin. Noilla dinosauruksilla oli onnea päästessään pakoon viimeisessä taistelussamme Kruulosta vastaan. No, otetaan ne sitten kiinni ja ratsastetaan kotiin. Ei hoppuilla noin kovasti, Youngstar. Oot V-Star, miten sinä voit olla noin tylsä? Hyvät eläinystävämme, emme halua teille pahaa. Olemme tulleet auttamaan teitä. Tuo on loukkaantunut, Raukka. Onneksi säilyt hengissä. Anna minä autan sinua. Tämä ei kestä kauan. Youngstar, sinä ja Terrot irrotatte nuo aivolaatikot. Tuo keskellä oleva on loistoyksilö. Ne ovat kaikki loistoyksilöitä, pikkujätkä. Sitä emme saa ikinä unohtaa. Noin! Pois kaikki Rulonin roinat! Questar, kuule, meidän pitäisi ehkä kiirehtiä takaisin leiriin näiden dinosauruksien kanssa. Luottamuksen voittaminen vie valitettavasti paljon aikaa, joten älä nyt hosu. Minua vaan ei oikein huvita ruveta rähinöimään Kruuloksen kanssa näin valmistautumattomana. Enää ei kestä pitkään, pikkuinen. Ajatellaan, sinä olet aivan oikeassa, Serina. Enää ei kestä pitkään. Niin olen tuhannut teidät kaikki. Valmistautukaa, nyt on sopiva päivä väijytykseen. Kruulos on ollut. Aivan niin. Meidän pitäisi hyökätä leirin eikä väijyä muutamaa tyyppiä. Mitä te täällä maleksitte? Ei mitään, suuri Kruulos. Kuolema dinoratsastajille! Ja te kaksi, pistäkää vähän vauhtia. Suuri Kruulos, tuo väijytys on ajan haaskausta. Meidän pitäisi varastaa voimakristalli niin, että voitaisiin palata kotiin. Vasarapää, älä koskaan epäile käskyjäni, sillä silloin minä tuhoan sinut. Ymmärrän, kuten haluat, suuri Kruulos. Hyökätkää, älkää ottako vankeja! Selvä, olemme tehneet kaiken voitavamme ja on aika palata leiriin. Ratsaille! Ruulon hyökkäys, kaikki suojaan! Tätä minä pelkäsin. Pelkäätkö? Minä en pelkää. Minusta on mukava saada työntää kannulat hänen kurkkuunsa. Valmistautukaa loppuun ne, dinoratsastajat! Pikkujätkä! Tuo sarapää! Rast! Purskatkaa heidät! Menkää leiriin ja lähettäkää Gunnar tänne. Me tarvitsemme häntä. Suojaa selustaasi, Questar. Kun et palannut leiriin, huolestuimme ja näyttää siltä, että ajoitus on täydellinen. Mistä helkutista nyt on kyse? Maanjäristys, menkää suojaan! Rauhallisesti nyt! Ei hätää, Serina! Ne pystyvät lentämään yli! Yritä! Kiitos, Youngstar! Questar! Tulee tuhoamaan sinut sen vuoksi, että raahasit minut tälle kamalalle planeetalle! Tuhoan! Luulen, että maanjäristys loppui.
Onko hän kuollut? Ei, ei hän vielä ole kuollut. Kannetaan hänet takaisin leiriin. Kummallista, en ole ikinä ennen nähnyt Rulonin sotilaiden lähtevän taistelukentältä kesken taistelun. Ehkä he ymmärtävät, milloin ovat saaneet tarpeekseen. Voi olla, tulkaa nyt takaisin leiriin. Vestar, minä tunnen jonkin tai jonkun, jolla on tuskia. Ja se tarvitsee apua, niin minun täytyy jäädä tänne ja löytää se. Saanko jäädä Serina Lusanhan? Okei, mutta pitäkää silmät auki. Te toiset tulette minun mukaani. Olemme olleet idiootteja, kun aina ollaan tehty Kruuloksen määräysten mukaan. Mutta nyt minä otan johdon käsiini. Älä naurata minua, vasarapää. Ethän sinä voi tehdä sitä, kun minä teen sen. Emota, ilman minun joukkojani Rulonit eivät ole mitään, joten te kaksi seuraatte minua. Okei, niin en pysty käskettymään. Miten hän käy, medic? Ei näytä hyvältä, vaikka minulla on työkalut johtajamme vammojen hoitoon. Hänen vammansa ovat hyvin pahat. Hän on alkanut kuivua. Tarkoitatko, että loppu voisi olla lähellä? Hyvin lähellä. No niin, enää vähän. Pitäkää kiirettä, pojat. Älkää nyt lannistuko. Meidän täytyy saada toinenkin puoli kuntoon. Pahus sentään. Minun pitäisi olla lentämässä Serinan ja pikkujatkan kanssa eikä puuhata tämän kanssa. Miten on mahdollista, ettei heidän tarvitse tehdä työtä? Kaikkialla tuhoa, mullistuksia, mutta silti samalla hyvin kaunista. Pikkujätkä, löysitkö mitään? En vielä, Serina. Kaikki tämän alueen dinosaurukset näyttävät olevan kunnossa. Jollakin on tuskia. Tunnen sen. Alas, Kets! Voi ei! Pikkujätkä, mene suojaan pian! En saa selvää, Serina! Varo, pikkujätkä, tee kuten käsken! Dinoratsastaja, ammu alas! Ja mitäs meillä tässä on? Pikkujätkä, ei! Näin siinä käy, kun sooloilee. Aivan niin. Hieras tulee palkitsemaan minut oikein kunnolla siitä hyvästä, että otin sinut vangiksi. Nouse ylös! Minä hallitsen vielä. Mutta tietenkin, suuri Kruulos. Nyt on korkea aika hyökätä dinoratsastajia vastaan. Minun on nyt korkea aika ottaa Rulon ja armeijan hallintaani niin kuin olisi pitänyt tehdä heti alussa. Minulla on. Etkö näe, että olen varattu häivy täältä? Niin, mutta herra Rasmina. Etkö tottele mitään? Dinoratsastaja Serina, olen vanginut hänet. Mitä? Miksi et heti sanonut? Nyt kun minulla on Serina, kohtalosi on sinetöity, suuri ja kunnioitettava johtaja. Viekää hänet vankilaluolaan. En halua, että hän kuolee minun valtaistuin salissani. Antor, sijoita miehesi tänne ja tänne. Ja kun olette valmiit, minä tuhoan dinoratsastajat kerta kaikkiaan. Eipäs pidetä niin kiirettä, vasarapää. Nyt ovat voimassa uudet ja muuttuneet säännöt ja tästä lähtien minä olen johtaja. Sinä? Sinun miehillesi ei edes ole tarvittavaa fyysistä voimaa voittaakseen dinoratsastajat. Taisteluvoitto ei ole ainut keino voittaa vihollinen, vasarapää. Minulla on salainen ase Serina.
ja ennen kuin dinoratsastajat saavat Serinan takaisin, heidän on annettava voimakristalli minulle. Tästä lähtien tottelette määräyksiä vain minulta. Miten luokittelee tuo vahingot, Vektor? Laskelmieni mukaan, Questar, kestää 4 viikkoa, 2 päivää ja 16 tuntia saada alus kuntoon. Ette ole huomioineet kansamme sisäistä voimaa. Isoisä on oikeassa. Jospa vain olisimme kuunnelleet järjen ääntä, emme olisi joutuneet tähän. Päättäväisyytemme ja sisäinen voimamme ovat auttaneet meitä selviytymään Kruuloksesta. Ehdottaisin, että huomioisit ne laskelmissasi, Vektor. Sisäistä voimaa on hyvin vaikea huomioida laskelmissa, Questar, mutta yritän tehdä kuten ehdotit. Ah, nyt tämä saa riittää. Olen ihan loppu. Mistä on kyse? Mitä pikkujätkä puuhaa? Kummallista. Tämä on syytä tarkistaa. Questar! Rulano on ottanut Serinan vangiksi. Meidän on pelastettava hänet tolkaa. Rauhoitu nyt, kaveri, ja kerro, mitä on tapahtunut. Yksi Rulani hyökkäsi kimppuuni, mutta Serina antautuu vangiksi minun sijastani. Olen pahoillani, isoisä. Minun olisi pitänyt yrittää pelastaa hänet. Ei se mitään, poikaseni. Toimit aivan oikein. Älä ole huolissasi, kaveri. Nyt pitää kutsua porukka kasaan. Laskelmieni mukaan meillä on 87% mahdollisuus voittaa. Questar, minä lähden mukaan! Selvä, minä ymmärrän. Serina on tyttären tyttäresi, joten en voi estää sinua, vaikka olisin halunnutkin. Minäkin lähden mukaan! Valitan, Youngstar. Tämä työ vaatii erikoiskoulutuksen. Astra, Rock! Minulla on tehtävä, johon teidän erikoistaitojenne tarvitaan. Me tottelemme sinua! Questar, kaikki on minun syytäni. Anna minunkin tulla mukaan, olen niin kiltti. Kiitos tarjouksestasi, kaveri, mutta en voi sallia sitä, koska meillä on vaarallinen tehtävä. Helkutin vaarallinen. Täytyy olla jokin keino päästä täältä ulos. Entä mikä tuo on? Näyttää olevan minun kokoani. Toivoisin, että Kruulos olisi tehnyt näistä venttiileistä vähän suurempia. En yhtään tiedä, minne tämä johtaa, mutta tunnen, että joku siellä kaukana tarvitsee minua. Oi ei! Vielä maanjäristys. Ensi kerralla taidan käyttää portaita. Jollakin on tuskia. Eläin, joka on loukkaantunut. Kruulos. Eihän se ole mahdollista. Hän on kuolemaisillaan. Hänen tuskansa minä tunsin. Mutta en tule auttamaan. Ei ole mielekästä tuhlata voimavarojaan tuohon hirviöön. Auta. Menua. Kelti. Meidän on jollakin tavalla päästävä sisään. Minä järjestän meidät sisään tällä. Et saa. Meidän on päästävä sisään hiljaa. Questar! Pane nyt pipinäsi, niin kelvoton. Haluatko, että löylytämme hänet? Ei vielä. Isoisä, pystytkö aukaisemaan Rulonin yhdistelmälukon? Yritä parhaani! Voi tätä eläinparkaa. Ystäväni, ymmärrän täysin. Haluat siis tehdä jotain eläimen hyväksi. Questar, meidän on löydettävä Serina nyt. Isoisä, auta minua tämän aivolaatikon riisumisessa. No niin. Hyvin tehty. Tämä oli niin pientä. Pian voimme tarvita sinun apuasi. Questar, tunnen, että Serina on suuressa vaarassa. Tulkaa, meillä on kiire. Vauhtia. Auta minua. Minäkö? Dino-ratsastaja, auttaisinko sinua? Olen saanut tämän lahjan
lahjan parantaa kaikki elävät olennot. Ja jopa sinulla on oikeus elämään. Virratkoon energiani sinun, Kruulos. Parantakoon minun energiani sinun haavasi. Ei, hänen on tehtävä niin kuin minä käsken, sillä minä olen johtajanne nyt. Sotilaani kieltäytyvät seuraamasta sinua. Vasarapää, tuhoa tuo petturi! Sen saat tehdä itsesikin, käärme. Tästä lähtien aion totella vain itseäni. Kuuntelen nyt. Sinä tottelet minua siksi, että minulla on dinoratsastajan tyttö. Ja sinä luovutat hänet meille. Olen tullut hakemaan tyttären tytärtäni. Anteeksi. Kristar ja sokea mies. Seisotteko siinä uskossa, että teillä olisi mahdollisuuksia meitä kolmea vastaan? Kyllä vaan, koska meitä on neljä. Ja sitä paitsi meillä on vähän kiire, joten vauhtia kinttuihin nyt. Tästä ette selviä. Niinkö sanoo kuka? Sanon minä, dinoratsastaja. Saatte kohdata kohtalonne täällä. Kruulos, päästä Serina, sillä minuthan sinä haluat. Aivan oikein, Questar. Ota hänet. Serina, oletko kunnossa? Suuri ystävämme, tarvitsemme apuasi nyt. Sori, Kruulos, kaikki on heidän syytään. Ei tämä minun syytäni ole. Olen kuulijainen alamainen. Hän se vastuussaan. Valehtelet, sinä valehtelet. Tasko vaan järisee. Tulkaa mukaani nyt. Ulompi muuri, suuri ystäväni. Pitäkää kiirettä. Kotkaa voimat! Questar ei saa päästä pakoon! Kyllä, Kruulos. Minun sotilaani tulevat olemaan ensimmäiset, jotka vangitsevat Questarin. Eikä, koska sen tekevät menomiehen. Idiotit, vain metsästäjät onnistuvat tässä hommassa. Metsikää Questar ja tuokaa hänet minun luokseni! Kruulos on taas johdossa. Meidät on piiritetty, emmekä pääse pois. Ehkä ei sittenkään, Questar. Pää pystyyn, Questar. Olemme tulossa. Gunnar, ajoituksesi on täydellinen taas. Kiitoksia vaan. Kuka tahansa tosi dinoratsastaja tekisi saman. Okei, jätkät, on taas työntöön aikaa. Joo! Joo! Senkin pahuksen linturämä. Tässä on Gunnar. Tarvitseeko joku kyytiä? Meillä on muutamia dinosauruksia, jotka haluavat auttaa. Hypätkää kyytiin. Terve, Questar. Meillä on pieni yllätys Kruulokselle ja hänen hulluilleen. Kuulostaa sellaiselta, missä haluan olla mukana. Ei, ei! Ei, he pääsevät pakoon! Minä pysäytän heidät, suuri Kruulos. Sinä et pystyisi pysäyttämään Questaria, vaikka hän sitten makaisi maassa. Onko minun aina pakko tehdä kaikki itse? Eteenpäin! Ymmärsin, että tarvitsit apua, joten teimme muutaman terva-ansan. Tuota! Mitä nyt? Mikään tämä maan päällä ei saa minua antamaan periksi! Kuuletko mitä sanan, Questar? Ei mikään koko maailmassa! Gunnar, luulen, että meidän on aika palata nyt kotiin. Olen samaa mieltä. Tämä päivä on ollut todella vauhdikas. Serina, onko sinulla mitään sitä vastaan, että jos minäkin ammun? Sinäkö, isoisä? Anteeksi nyt, mutta haluaisin olla juuri nyt yksin. Ymmärrän kyllä, miltä sinusta tuntuu, mutta olet tehnyt kaiken. Tiedän, minun olisi pitänyt antaa Kruuloksen kuolla. Ei olisi, lapseni.
Mutta jos olisin antanut Kruuloksen kuolla, sota olisi ohi ja meillä olisi nyt rauhaa. Ehkä, mutta ninaratsastajana et olisi voinut tehdä vähempää. Olen ylpeä sinusta. Me kaikki olemme ylpeitä sinusta, Serina. Eikä sinun tarvitse olla huolissasi. Me voitamme Kruuloksen ja voitamme hänet rehellisellä taistelulla. Kuulehan, Questar. Tuolla on uusi dinosauruksesi. Ja niistä kaikista paras, sitä paitsi. Mutta nyt meillä on paljon asioita hoidettavana, joten sylkekää nyrkkeihin ja alkakaa rakentaa. Tak, olet haka. Oh, minulla on kuuma ja olen pitkästynyt, Serina. Niin, tiedä mitä tarkoitat, Youngstar. Mahtaako tämä lämpöaalto loppua koskaan? Dinosaurukset voivat ainakin suojata suurilla evillä naurikoa vastaan. Olisipa minullakin evä, niin kuuma, etten jaksa liikkua. Luulen, että kaikilla on sama tilanne. Pidä varasi, Gunnar! Minäkö sinähän tiellä seisot? Tak, olen huolissani. Tämä kuumuus hermostuttaa kaikkia. Ajattele asian positiivisempia puolia. Ehkä kuumuuden ansiosta emme ole nähneet Kruulosta kuukausiin. Ehkä kuumuus haittaa häntäkin. Taitaa olla totta. Oli miten oli. Tarvitaan jotakin piristävää tälle porukalle. Mutta nythän minä keksin. Jos järjestetään dinoratsastuskilpailut, se varmaan auttaisi. Ja sinä voisit näyttää, miten harjoitutaat 3 uutta dinosaurustasi. En olisi uskonut, että ottaisit asian puheeksi. Saatte nähdä temppuja, että dinosaurus ei ikinä ennen ole tehnyt. Esittelen uskomattoman Drionin, mutta ensiksi Terrot esittelee panssaroidun henkilökantana Protoserioksen. Okei, poika, huola nyt reikä! Erinomaista! Ja nyt tulee elävä tankki, Ed Pontonio! Ja viimeisenä, vaan ei vähäisempänä, originelli, uskomaton Paksiopolosaurus! No niin, nyt mentiin! Kiitoksia! Ja seuraava näytös maanjäristys! Pysykää yhdessä! Mestar! Minusta tuntuu, ettei tämä ollut mikään maanjäristys. Niin, mutta mikä se sitten oli, isoisä? Ehkä räjähdys. Maanalainen räjähdys, isoisä. Mutta miten ja missä? Questar, jollei sinulla ole mitään sitä vastaan, haluaisin ratsastaa dinosaurikalliolle. Haluaisin vilkaista uusia alokkaitani. Okei, Tak. Tuo järjestys oli oikein kunnollinen. Saanko tulla mukaan? Saanhan. Tak, jos sinulle sopii, niin sopii kyllä minulle. Tule nyt, poika. Satuloidaan ja lähdetään niin, että savu nousee. Olet huolestuneen näköinen, isoisä. Mikä sinua vaivaa? Yritän keksiä selitystä äskeiselle. Jotenkin minusta vaan on semmoinen tunne, että se oli vasta alkua. Okei, joka viimeksi tulee dinosauruskalliolle on kurja Ruon. Okei, Tak, sitten mentiin. Vielä kerran, ampukaa nyt! Siirrä tuo kivi sivuun. Mikä säkä, että tällä planeetalla on näitä samanlaisia laavaluolia. Pian tulemme olemaan suoraan dinoratsastajien leirin alla. Ensiksi tuhoan Questarin ja sitten voimakristalli on minun. Suuri Kruulos-suunnitelmasi on loistava, mutta dinosaurusauriamme väsyvät työskentelemään yötä päivää. Ne menehtyvät pian kuten muutkin. Tarvitsemme nyt terveitä dinosauruksia teidän korkeutenne. Metsästäjäni ovat löytäneet kalliorotkon dinoratsastajien leirin lähellä ja siellä on paljon dinosauruksia. Vai niin, mutta sehän on loistavaa. Tulen voittamaan Questari hänen omilla dinosauruksillaan. Siinä näit, minä voitin kilpailun. Mutta näyttää siltä, että dinosaurusystäväni häviävät tuolla. Maanjäristys on vyörittänyt kiviä, jotka tukkivat niiden vesilähteen, mutta minä hoidan asian. Rauhallisesti vaan, kaverit! Minä siirrän lähteenne, mutta tarvitsemme vähän liikkumatilaa.
Okei, peltipää, anna mennä nyt! Hyvin tehty, kaveri! No niin, kaverit, juokaa kunnolla! Hyvin tehty, Tak! Mitä nyt, Tak? Ruloneita! Tinoratusta ja tuhotaan hänet! Siellä on Rasp ja Vasarapää! Meidän on houkuteltava heidät pois täältä, tule nyt! Tak tarvitsee apuamme! Tule, mennä näyttämään heille, mistä ollaan kotoisin! Meitä on huijattu. Kiitos, pikkujätkä. Lennä takaisin leiriin ottamaan Questar. Minä jään tänne suojelemaan dinosauruksemme. Pidä kiirettä. Tule ne matkalla. Tuossa on se, joka meitä huijasi. Lopeta ampuminen, Vasarapää. Se Taak-niminen meidän pitää tuhota, mutta annamme hänen rakkaiden kotieläintensä hoitaa homma meille. Aiheutamme vähän pakokauhua. Mitä nuo kaksi ruonia oikein puuhaavat? Kuulostaa dinosauruksilta. Koko joukolta dinosauruksia ja ne on matkalla tänne päin. Voi ei! Ei, seis! Tuo dinoratustaja on mennyttä! Aivan niin, aivan niin! Tuo oli Taakin loppu! Toivottavasti olet kunnossa, pikkujätkä. Minulla ei ollut aavistustakaan siitä, että täällä on huolia. Emme taida olla yksin. Eli liikettä työskennelkää ahkerammin. Kruulos alkaa olla malttamaton. Ruloneita, mitä he tekevät täällä luolassa? Meidän on löydettävä dinoratsastajien leiri ennen kuin he alkavat epäillä mitään. He käyttävät dinosauruksia tunnelin tekemisen leirin alle. Voisin pyörittää muutaman tonnin kiviä heidän päälleen, mutta silloin joutuvat nuo pienet dinosaururaukat hengen vaaraan. Minun on päästävä pois täältä varoittamaan Questaria. Tulehan nyt! Tämä paikka on erinomainen. Tule nyt! Minä arvasin! Paako tunnelin suoraan vapauteen? Ikävä, ette ikinä pääse käyttämään sitä! Kruulos! Ja tulet olemaan vieraanani lyhyen loppuelämäsi ajan! Ota hänet, Antor! Kuten käskit, herra. Valitettavasti minulla on muita suunnitelmia! Ota pois tuo verkko, sanon minä! Älkää päästäkö dinosaurusta pakoon, idiotit! Tarvitsen sitä! Me saimme hänet! Tule auttamaan minua, kaveri! Pysäytä tuo peto! Selvä! Selvisit siitä! Ei ole syytä hurrata dinoratsastajaa! Ystäväsi ei pysty auttamaan sinua! Ja pian poemakristalli tulee olemaan menon! Ja silloin Questar ja dinoratsastajat siirtyvät Hestariaan! Mutta sinulla ei ole voimakristallia vielä, etkä ikinä tulekaan sinulla. Lopetala, kukaan ei puhu suurelle Kruulokselle tuolla tavalla! Älä tapa vielä! Kun lähestymme dinoratsastajien leiriä, voimme tarvita häntä syöttinä! Jos minulla on tämä juustonpala, Questar kävelee suoraan minun ansaani. Ja niin tapahtui Questarille. Sinä teet parhaasi auttaaksesi Taakia, kaveri, mutta loput riippuu meistä. Gunnar, Youngstar, Serina, Terro, tarvitsen teitä. Ratsaille! Tule sallaan!
Vestar, tulen heti kun olen hoitanut tämän kaverin ruhjeet. Okei, dinoratsastajat ja dinosauruskallioita kohti. Tämä ei ole reilua. Minäkin haluan auttaa. Pikkujätkä, olet jo tehnyt tehtäväsi. Nyt annat Questarin hoitaa loput. Rauhoitu nyt ja anna minun parantavan voimani virrata sinuun. Ja anna sen parantaa haavasi. Mutta voin jo paremmin. Lähdetään nyt auttamaan Taakia. Ei, Questarin käskystä sinä jäät tänne. Hyvä on, jos se kerran on käsky. Tämä on ihan hulluutta, Questar. Eilen tässä oli massoittain dinosauruksia. Ja tänään paikka on tyhjä. Täällä on vain Taakin Efaksio Poolosaurus. Eikä siinä kaikki, Gunner. Katsoan Taakin satulaa. Se on ihan pilalla. Ja katso, minun dinosaurukseni on huolestunut jostain. Niin, minunkin käyttäytyy kummallisesti. Niinhän ne kaikki tekevät ihan kuin ne pelkäisivät. Se on Kruulos. Hän puuhaa jotakin. Voi puuhaa. Voihan sitä niinkin ilmaista. Vai niin? Sinä tulit vihdoinkin, Questar. Olen odottanut sinua kauan. Anna minun tohota tuo elukka kerta kaikkiaan. Seis, meidän on otettava selvää, mitä on tapahtumassa. Olipa viisasti tehty, Questar. Kun ajattelin, mitä olisi tapahtunut, jos kunnan olisi ampunut. Mutta sehän on Taak. Miten pitkälti on vielä matkaa, ennen kuin ollaan dinoratsastajien alla? Katsotaan nyt. Niin minun laskelmieni mukaan pitäisi kestää, ja jos kaikki menee suunnitelmien mukaan, niin... Hei, miten kauan kestää? No, se kestää muutaman minuutin. Mitä nyt? Taasko maanjäristys? Mitä peliä oikein pelaat, Kruulos? Älä luulekaan, että tämä on peliä, dinoratsastaja. Niin kauan kuin minulla on miehesi vankina, sinun on tehtävä niin kuin minä käsken. Meidän on selvitettävä vaihtoehdot kunnolla. Hän pelaa aikaa, varmaankin hänen armeijansa on tulossa. Älä viitsi pelleillä, Kruulos, mikä on ehtosi? Minun ehtoni ovat hyvin yksinkertaiset. Saatte ystävänne takaisin ja minä saan voimakristallinne. Voimakristallin, sitä minä ajattelinkin. Vielä maanjäristyskö? Ei se ole maanjäristys, Terrot. Vihdoinkin ymmärrän, mitä Kruulos puuhaa. Meidän on pysäytettävä hänet ennen kuin on liian myöhäistä. Olette kaikki idiootteja! Olen saanut teidät laskemaan tässä ihan turhaa sillä aikaa, kun soturini ovat räjäyttäneet tietä maan alla teidän eteisiin asti. Tiesin, että se oli ansa. Neuvottelut ovat päättyneet. Murtaudumme alukseenne ja minä saan mitä haluan. Mutta sillä aikaa te kaikki tulette kuolemaan. Menkää suojaan, täällä alkaa olla kuuma. Hän saa maistella toisenlaisia pullia. Onko teille viimeistä toivomusta, niin ratsastajat? Sillä tänään te tulette kuolemaan. Rulani soturi, minun käskystäni tuhatti kaiken, mikä hengittää! Paksio Polosaurus, tule tänne pian! Rulani, hyökkäys! Mitä nyt? Rauta tänne nyt! Se osui heikkoon kohtaan kallioseinämässä. Koko kallio tulee romahtamaan. Lähdetään ennen kuin kaikki hautautuu vyöryn alle! Tässä on tilaisuutemme. Youngstar etsi Serina ja pelastaa Taak. Tulkaa dinosaurukseni, temistelkää maata niin kovaa kuin pystytte. Meidän on voitettava Ruloni tunnelissa. Meidän on päästävä leirille ennen heitä. Voimakristallia pitää suojella mihin hintaan tahansa. Tästä tulee huippu-urheilua. Odota minua, kaveri! Mukava tavata taas. Dinoratsastajat pääsevät karkuun, mutta he eivät tule onnistumaan. Vangitkaa ne! Tuhatkaa ne! Hoitakaa ne pois maapinnalta!
Tule nyt, minun on päästävä takaisin leirille. Vestar luulee, että hän pääsee pakoon, mutta hän on väärässä. Seuratkaa minua kaikki. Jotakin on tapahtumassa. Oli se sitten mitä tahansa, minun on suojeltava voimakristallia. Vielä muutama sentti ja pääsemme murtautumaan dinoratsastajien alukseen. Meidän on nyt suunniteltava seuraava siirtoamme hyvin tarkasti. Miten niin varovasti? Ei meillä ole aikaa mahtaville suunnitelmille. Minä vain noudan voimakristallin, eikä dinoratsastaja tule käsittämään mitä tapahtui. Questar, mitä nyt tehdään? Tässä on 3 tunnelia, jotka menevät leirin suuntaan. Jos hajaannumme ja jokainen ottaa 1 tunnelin, yksi saa kristallin ja huolehtii, ettei se joudu rulonien käsiin. Kuule, taidemme pyöriä ympyrää, Rasp. Mukava, että pistäydyt ja nyt on aika sinun häipyä ikuisiksi ajoiksi. Oi, pahus! Onneksi minulla on varustus, joka kestää tällaisia luoteja. Emme halua vahingoittaa dinosaurustasi, Rasp, joten... Tää saat vielä katua, dinoratsastaja. Kyllä, varmasti. Lähetä vain laskurulon. Senkin pahuksen rakkikoira. Katsohan tätä, kaveri. Oletko koskaan nähnyt näin monta kvartsikristallia? Nautin näköalastasi niin kauan kuin voit, dinoratsastaja. Koska nämä kristallit ovat viimeisiä, mitä ikinä näet. Jatka vain nauramista, vasarapää, silloin on helpompi ampua sinut. Okei, kaveri, pystytkö haistelemaan rulonit? Olemme saaneet 1 pedon kiinni. Siinä on ainakin 1 ilkeä ruloni, joka ei pääse pakoon. Kuulehan, vasarapää, tämä ei ole mikään henkilökohtaista. Nyt lähdetään. Ole tervetullut, dinoratsastaja. Olemme yksin vai? Sinusta on aiheutunut paljon harmia, Questar. Ja nyt minulla on suuri ilo ja henkilökohtaisesti tuota sinut. Minusta tuntuu, että olen kuullut tuon jo aikaisemmin, Grulos. Mutta tämä oli viimeinen kerta, Questar, sillä aseesi voima heikkenee. Hän on oikeassa. Minulla on vain 1 luoti jäljellä. Juokse vain karkuun, dinoratsastaja. Sinulla ei ole montaa piilopaikkaa. Kultakammio. Questar, miten ihanaa! Olet valinnut kultaisen kalliohuoneen! Ahaa, kulta heijastaa lasersäteitä. Nyt minun täytyy laskea tämä aivan tarkasti. Seis! Tämähän on mahdotonta! Mitä oikein tapahtui? Voimakristalli, nyt se on meidän, nyt. Se on poissa, voimakristalli. Missä se on? Joku on piilottanut sen, haistelen tienen. Oka ruloni ei saa kristallia niin kauan kuin olen pystyssä. Anna voimakristallisi minulle paikka. Vain kuolleen ruumiini yli ruloni. Tai sitten sinun kuolleen ruumiisi yli krokotiili. Siirry vähän, kaveri. Sinä pyydät minua ampumaan sinut, niin ratsastaja. Okei, kaveri. Nyt nappaamme hänet. Senkö saamarin edelläatte? Nyt pidetään huolta siitä, ettei hän pääse takaisin. Nyt nappaamme hänet.
Skeit! Kuuletko, Skeit? Minä tiedän, mistä löydän voimakristallin. Kiipiä vain ylös, niin siellä se... Väärin taas, Ruloni. Teidän tunneliprojekti päättyy nyt tähän ikuisiksi ajoiksi. Nyt kun voimakristalli on turvassa, Gunnar, en usko, että Kruulos tulee kaivamaan mitään tunneleita laavaluolien läpi. Näyttää siltä, että Taak on saanut muutaman uuden dinosaurusalokkaan, tai tarkoitan ystävän.